Jes, eli tervetuloa taas Isoiko Brothersin pariin ja tänään on jakso numero 14 ja viime jaksossa puhuttiinkin äidin kuolemasta, että semmonen kohta tuli tässä tarinassa ja nyt siitä sitten eteenpäin taas ja tuttuun tapan Samin alustuksella ja tervetuloa vielä munkin puolesta. Tervetuloa munkin puolesta. Niin kuin ennenkin. Hypätään heti tarinaan. Jes. Alkoi surun toinen vaihe. Reaktio. Aloin ymmärtämään tapahtuneen. Äiti ei enää palaisi. Se oli ihmeellistä. Odotit äitiä saapuvaksi, mutta pian seuraavassa hetkessä jo tiesit, ettei hän enää palaa. Tämä traaginen ja yllättävä kuolema toi ajan saatossa myös rauhaa ja lohtua rikkinäiseen sydämeen. Aikaa kului ja alkoi surun kolmas vaihe, käsittely. Oli oudolla tavalla hyvä tunne. Ei tarvinnut olla enää huolissaan hänestä tai hänen jaksamisestaan. Ketään ei vahingoittaisi enää äitiäni. Aivan hirvittävä tilanne myös hänen äidilleen, meidän isoäidillemme. Menettää oma rakas tyttärensä. Muistan, miten tapahtumien jälkeen mielessäni leijui monta kysymystä. Mietin asioita itseäni syytellen, että miksen pystynyt huolehtimaan äidistäni. Miksen mennyt aiemmin katsomaan äitiäni. Olisinko voinut tehdä jotain toisin? En tiedä, miten muut ajattelivat tapahtumista. En uskaltanut kysyä. Rehellisesti muistan pohtineeni, että miksi äidin piti kuolla, miksi isä kuollut, vaikka hän oli aiheuttanut paljon tuskaa. Miten paljon pitää ihmisen jaksaa? Tämä kaikki selvisi myöhemmin muiden tapahtumien jälkeen. Ainakin äidin tuska oli poissa ja ajattelin mielessäni, että nyt hänen on hyvä olla. Ajattelin kuitenkin samalla, että elämä ei minun silmilläni ja tietoisuudella arvioiden ollut kovin reilu. Toisaalta äiti sai rauhan. Muutama päivä pois koulusta ja elämän oli jatkuttava. Oli hyvin outo tunne, sillä ei tiennyt, miten äidin kuolema olisi pitänyt käsitellä. Aika heikoilla eväillä piti jatkaa. Esimerkkiä vaikeiden asioiden käsittelyyn ei oltu koskaan opetettu. Olimme kasvaneet ympäristössä, jossa sai nähdä ja kokea surua ja tuskaa. Kuka tarjoisi lämpimän ja rakkauden täyttämän sylin? Oli taas vain selvittävä omin neuvoin. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Oli suunnattava kohti pelkoa. Tiesin kyllä, että opettajat ja koululaiset olivat saaneet tiedon asiasta. Muut suhtautuivat yllätyksekseni asiaan todella hienotunteisesti ja siitä ei muodostunutkaan ongelmaa. Alkoi surun viimeinen vaihe, sopeutuminen. Miten tästä eteenpäin? Isä joutui aloittamaan aivan tyhjän päältä. Alussa kyllä ei edes käynyt sääliksi häntä. Äidin sijaan isä jäi. Tuo silmissäni suurimman kivun, pelon ja ahdistuksen tuoja, jota maan päällään kantaa. Puristin nyrkkiäni. Raivo kasvoi sisälläni. Viha yltyi ja veri kohisi suonissani. Onneksi nuo tunteet pysyivät kahlittuna suurin piirtein ja hallittuna sisälläni. Äiti oli hoitanut suurin piirtein kaikki kotitalouteen liittyvät asiat, ruoanlaitosta lähtien siivouksesta pyykinpesuun. Me lapset taisimme olla isämme taitavampia ruoanlaitossa ja siivouksessa. Isän silmistä loisti tyhjyys, jotain kuitenkin todella rakasta oli otettu häneltä pois. Nyt vastako hän ymmärsi, että mitä häneltä oli viety ja miten hän oli toiminut. Hänen tunteitaan voin vain arvailla. Mietin vain, että hän ei saanut mahdollisuutta sopia asioista tai pyytää edes anteeksi. Mutta edes tämä ei vielä pehmentänyt isäni, ehkä hetkellisesti, mutta ei kokonaan. Harmillista meille ihmisille on se, että tajuamme lähellämme olevat rakkaat asiat vasta sen jälkeen, kun jotain otetaan meiltä pois ja meidät lyödään polvilleen. Miksei sitä nöyryyttä voisi löytyä välillä ajoissa ja vähän helpommallakin? Miksi meidän on niin vaikea myöntää virheitämme?
Haluan ja toivon, että tämä kirja ja nämä tekstit saavat sinut pysähtymään ja miettimään myös omaa tilannettasi. Annatko liian usein negatiivisten asioiden vallata mielesi? Puret kenties omaa pahaa mieltä tai oloa rakkaisiin ihmisiin ympärilläsi. Kenties harmittelet sitä jälkeenpäin. Pyydätkö anteeksi edes jälkeenpäin? Emmekö voisi katsoa rakkaitamme ja rehellisesti siinä hetkessä hyväksyä heidät juuri sellaisena kuin he ovat omine puutteinen ja heikkouksineen? Miksi kannamme liikaa menneisyyden taakkaa harteillamme ja korostamme muiden heikkouksia tai omiamme? Oma suhtautumisemme ja asenteemme asioihin lopulta ratkaisee. Elämä on hauras. Aamulla kun heräät, asiat ovat näin, ja kuin sormen napautuksella kaikki voi muuttua peruuttamattomasti. Murehdit jälkeenpäin sitä, että miksette saaneet sovittua asioita. Pidänkö liian tiukasti kiinni omasta näkökulmasta vai olisiko kenties myös minulla aihetta kasvuun? Tämä vaatii juuri sitä nöyryyttä ja hyväksyntää ja juuri siksi se on myös niin vaikeaa. Me emme tiedä tulevaa. Itse olen oppinut näiden tapahtumien kasvattamana elämään niin, että asiat pitää sopia. Olen itse oppinut antamaan periksi, enkä jääräpäisesti seiso vain omien ajatusten takana pitäen sitä ainoana oikeana tulkintana. On tärkeää oppia löytämään kyky asettaa itsensä toisen asemaan ja kasvattaa sitä kautta omaa ymmärrystä ja ajattelua. Joskus auttaa, kun kuvitteellisesti asetut tarkastelemaan tilannettasi vähän etämmältä. Kukaan ei lopulta hyödy siitä loputtomasta jankkaamisesta, vaikka itse olisit kuinka oikeassa. Pitää oppia antamaan anteeksi niin muille kuin itsellekin. Yritä parhaasi, se riittää. Uskon, että isäkin jäi harmittamaan moni asia. Paljon jäi sanomatta, paljon anteeksi pyytämättä. Muistan äidin kuoleman jälkeen, miten paljon tukea perheemme sai eri tahoilta, rakkailta ihmisiltä. Myös näistä olen ikuisesti kiitollinen. Ne lohduttivat surun keskellä. Elämä jatkui. Saimme luotua jotenkin uudenlaisen yhteyden isään. Ehkä hän sai meiltä vähän myös uuden mahdollisuuden. Hän ei kuitenkaan pelannut korttejankaan tällä kertaa välttämättä parhain päin, mutta toivon todella, että hän yritti parhaansa. Kävimme äidin kuolema läpi muutaman kerran ohjatussa ryhmässä ulkopuolisten vetämänä. Tämä oli ihan uutta. Traagisen tapauksen jälkeen keskustellaan asioista. Kokoonnuimme muutaman kerran läheisten kanssa keskustelemaan. Se oli voimaannuttavaa. Uskon, että moni kävi mielessään ajatusta tilanteestamme. Vielä yhteistä aikaa äidin ollessa elossa ja myös tulevaa aikaa sen jälkeen. Ainoastaan yhtenä iltana muistelimme äitiämme yhdessä perheenä. Omassa mielessäni tuli usein pohdittua äidin kulkemaa matkaa. Mikä oli hänen tarkoituksensa täällä päällä maan? Hänen elämänsä sisälsi paljon kipua, tuskaa, pelkoa, ahdistusta, surua ja onnettomuutta. Varmasti myös paljon ilon ja onnen hetkiäkin. Suurimpana itselleni kuitenkin ajatus siitä, että ilman häntä ei olisi minua eikä muitakaan sisaruksiani. Nostan katseeni ylös ja lausun nämä sanat. Rakastan sinua, äiti. En tiedä, miten paljon hän apua sai tai tukea muilta, mutta hän vaikutti yksinäiseltä ja väsyneeltä. Joskus kotona ollessani muistan, miten hän vetäytyi makuuhuoneeseen ja oli siellä välillä pitkäänkin. Ei ollut piilopulloa. Isän kovuus mureni hetki hetkeltä. Kerran ovi oli jäänyt raolleen ja katsoin, miten tuo ennen voimakas ja vahva ihminen pääseekään noin pieneksi ja heikoksi. Oli löytynyt pieni pilkahdus nöyryyttä. Tuo mies, isäni, oli polvillaan sängyn vierellä. Kädessään raamattu. Katse suunnattuna välillä alas raamattuun, välillä ylös kohti jotain suurempaa. Hän itki. Anoi armoa. Tämä oli samalla surullinen ja lohduton hetki ja samalla tuoden ymmärrystä ja anteeksiantoa oma isäni kohtaan.
Hän oli yksin ja vailla mahdollisuutta hyvittää tekojaan tässä hetkessä. Myös me lapset olimme surumme kanssa kuitenkin yksin. Ei sitä silloin osannut pukea sanoiksi tai oikeastaan edes näyttää tunteillaan. Ei näitä taitoja oltu koskaan meille edes opetettu. Erittäin harvoin tästä puhuttiin tai oltaisiin muisteltu yhdessä äitiä. Kukin teki sen tahollaan ja omalla tavallaan. Surullista. Isälläni olisi ollut oiva tilaisuus yrittää kääntää katseensa enemmän meidän puolemme. Varmasti meissä lapsissakin tai ainakin minussa tapahtui muutos isämme kohtaan. Halusin ehkä jopa vähän tietoisestikin pitää hänen etäisyyttä, jotta hän ei pääsisi enää satuttamaan. Menneitä tapahtumia oli vaikea sulkea kokonaan pois mielestä. Satunnaiset hetket isän kanssa olivat mukavia ja huumorin sävyttämiä, mutta edelleen hän oli kova auktoriteetti silmissäni ja jopa pelottava. Vieläkin. Samaa kovuutta oli edelleen myös isoisässä. Hän ei varsinaisesti innostunut vieläkään meistä lapsista, edes äidin kuoleman jälkeen. Ei ollut lämpöä. Toivottavasti edes mielessään myös hän mietti omaa tilannettaan. Miksei sukulaiset tai lapset lapsenlapsineen käyneet kylässä? Tuskin se oli hänen toiveensa ja tarkoituksensa. Elämä on hauras. Aamulla asiat voivat olla näin ja seuraavassa hetkessä kaikki on peruuttamattomasti toisin. Siksi pyydän sinua pysähtymään. Pyri sopimaan asiat läheistesi kanssa, älä jää kantamaan turhia taakkoja. Anna anteeksi muille ja ennen kaikkea itsellesi. Me emme tiedä tulevaa, mutta meillä on vain tämä hetki. Ja juuri nyt tässä hetkessä me voimme valita rakkauden, myötätunnon ja toivon paremmasta. Se riittää. Tämmönen. Joo. Tuon oli sen mitenkään enempää ajattelematta, niin jotenkin niin huomaan tässä, että pulssi niin kiihtyy ja kohoaa, että hauska tämmöinen niin huomio jotenkin, että tuon oli jotenkin kaikesta tosta, mitä tuossa nyt läpi kävikään äsken, niin erikoinen tänne fysiologinen reaktio tosiaan, että huomaan, että pulssi kohoo niin ihan ajattelematta, mutta on se, juu, kyllä se on ollut kova paikka tosiaan, silloin kun sitä miettii, että tosiaan se kun jäätiin iskän kanssa tosiaan sit keskenämme tätä arkea ja kaikkea sitä sen pyörittämään tosiaan ilman äiti, niin oli se hurja uusi tilanne kyllä. Monenlaisia uusia taitoja opeteltiin itse kukin ja toimimaan tosiaan, kun äiti oli ollut se ison kuvan pyöritys sen koko talouden ja näissä kotiaskareiden ympärillä. Kyllä. Niin, kyllä se oli iso shokki ja iso muutos sen kyllä. Kyllä. Että kun ei tosiaan isäkään, niin hän ei juurikaan ollut ruokaakaan laittana ja näin, niin kyllä ihan niin kuin lähetti ihan sieltä ihan lattiatason touhuista niin Kyllä. kaikki liikkeet. Että. Jos oli omissakin silmissä jotenkin uusi tilanne, kun hän oli tietenkin tehnyt pelkästään niitä hommia, missä hän oli hyvä ja missä me totuttiin hänet näkemään, niin nyt hän olikin yhtäkkiä heikoilla jäillä ja itse haparoi ja etsi niitä oikeita tapoja toimia ja yritti kantaa sitä vastuuta, mikä hänellä tietenkin kuuluu perheisänä ja tavallaan, mutta hän joutuisi tavallaan ottamaan meistä vähän kopia, yrittää pitää huolta meistä. Niin. Juu, että ehkä vanhimmat siskot sitten oli kenties äitin kanssa sit jo oppinut jotakin pyykinpesutaitoja, oli nähnyt jotakin ja totta kai varmaan siellä oli heillä sitten jo yläasteiässä niin tullut sitten kotitalouden tunteja, mistä oli varmasti tosi paljon apua tässä meidän tapauksessa nyt, että oli jonkinnäköisiä perusteita ruoanlaittoja ja kodin tämmöisiä tavallisiin askareisiin tosiaan. Kyllä. Mutta jos miettii, että itsekin tuossa oli 9 ikäinen ja täytti hetken päästä 10, niin siis tosi pienen kyllä niin muistaa, että kyllä makaroneja ynnä muit, siis pakko oli ruveta laittamaan ja tekemään. Ei sitä kysytty, että se oli pakko, että niin arki pyörii ja rullaa ja näin poispäin. Kyllä. Isä kuitenkin kävi sitten töisiä normaalisti ja tavallaan hänen arki oli paljon siellä ja sitten taas me tultiin aikaisemmin koulusta ja piti kuitenkin osata ruokkia vähän itseämme jo. Sitten tietenkin se olikin, muistan monta kertaa tavallaan, me otettiin yleensä se heikko lenkki, että jauhelle ihan makaroneja, sötköteltiin niitä ja tonnikalla makaroneja. Hän halusi tavallaan välillä, että me yritetään jotain muutakin ja yritti itsekin valmistaa just
pikkuhiljaa kaiken näköistä vähän, että mitä muutakaan voi tehdä. Niin Juu. ei olisi niin yksipuolista. Niin tavallaan Kyllä. se oli ihan hyvä ajatus häneltä. Kyllä. Mutta onneksi ne perusruvat maistui kyllä hyviä. Joo, Se oli siinä ihan kiva ja edelleen. edelleen. Ja sitten tosiaan se tavallaan ton äidin kuoleman jälkeen sitten, kun paluu oli sinne kouluun ja näihin juttuihin, niin kyllä se just niin kuin tuossa itsekin muistelit tarinassa, että tosiaan se koulun paluu, niin totta kai se vähän jännittikin. Ja, että miten kaverit ja opettajat kaikki suhtautuu ja tuijottaako se nyt vai puhutaanko siellä niin kuin pahaa tai mitä ikinä. Tämmöisiä sen kelaili silloin sinne palates. Mutta tosiaan joidenkin päivien aikana siinä sit varmaan ehkä hiukan eri tahti ehkä palattiinkin kouluun. Mutta hyvin kyllä muistaa, kyllä se sitten lähti menemään ja eikä siinä ollut tosiaan mitään semmoista, että olisi ketään kysellyt se enempää. Et tosi sillä tavalla omalla painolla se meni kyllä, et ainakin omalta osille. Kyllä. Ja siinä just näkee, kuin tärkeitä ne arjen rutiinit on tommosessakin hetkessä tavallaan, että ne kantaa. Et se pääfokus meni kuitenkin jonkunmoisen opiskeluun ja siihen koulujuttujen tekemiseen ja sitten siellä kaverin kanssa olemiseen, niin ne antoi tavallaan tilaa hengittää vähän sitä. Että sitten taas koton totta kai se oli sitä elämää ja ne tutut seinät ja kuviot, niin se oli taas sitä. Silloin varmaan enemmän kävi niitä asioita läpi ja jäsenteli, mutta juuri näin kuin tuossa sanottiin, että ei yhdessä, vaan kukin omalla taholla ja erikseen. Niin. Kyllä. Joo, kyllä siinä tosiaan jotenkin niin varmaan, siis semmoista ei ollut oikeastaan, siis varmaan ihan muutama hassu kerta oli ehkä, että niissä perheen kanssa käytin tätä hommaa läpi. Ihan muutama hassu kerran ja nekin oli varmaan todella äkkiä läpi käyty, että muutama otteeseen sitten käytiin sit ihan tavallaan tuon ammattilaisen puheeseen, että saatiin itse kukin kertoa se, mitä haluttiin ja näin poispäin. Ei sielläkään painetta ollut sen enempää kertoa. Että lähinnä se, että oli ainakin joku ammattilaisen korva siellä vastapuolella kuuntelemassa ja ottamassa sitä vastaan, että jos nyt jotain on mielen päälle. Totta kai se oli hirveän vaikea ehkä siinä. Itse ainakin muistan, kun totta kai koko porukka oltiin ja isä oli siinä, niin hirveän vaikea oli antaa yhtään mitään. Siinäkin ehkä vielä jotenkin, kun ei ollut totuttu puhumaan ja ehkä vielä se jotenkin sellainen pelko ja tämmöinen ilmapiiri oli siinä. Että miettii, että mistä uskaltaa kertoa ja mistä tavallaan ei uskaltanut avata kuitenkaan niitä kipeimpiä. Niin, että mistä se oma tusko kuitenkin johtuu. Että totta kai se äidin kuolema, mutta kun siinä oli paljon muutakin taustaa, niin se oli ehkä vähän sellainen ristiriitainen, että taas se pieni ihminen joutuu puntaroimaan. Jotain täytyy sanoa, mutta sitten taas jotain ei saa sanoa. Tai sen olo oli ainakin. Kyllä. Että jonkinnäköinen pakollinen filtteri ikään kuin, että ei vaan kerta kaikkiaan, vaikka olisi luotin se tila, että nyt saat puhua, mutta ei silti, kun oli tottunut siihen, että ei niistä puhuttu eikä uskaltaneet. Kyllä. Että siinä se näkee tosiaan just sen, ainakin se lapsen taso, että vaikka kui olisi tilaisuus, että nyt saat puhua, että nyt hoidetaan näitä asioita, mutta ei se vaan sitten jotenkin. Kyllä. Ja jotenkin muistelee sitä, että tämä tilaisuuden ulkopuolinen vetäjä oli sama ihminen, joka oli jutellut silloin jo äidin ja isän ja vanhimman siskomme kanssa vähän sitä asiaa, että hänellä oli jonkunmoinen käsitys, niin tavallaan jotenkin, no en tiedä osaisiko sitä peilata ja katsella, mutta kuitenkin, että heillä oli tämmöinen isällä ja tällä vetäjällä niin tavallaan semmoinen, hän vähän jo tiesi sitä taustaa ja mikä on ja muuta jotenkin. No ehkä myös sen takia hän osasi vähän pyörittää sitä eikä tavallaan pistänyt meitäkään vastailemaan liian syvällisiä tämmöisiä. Kyllä, ehkä osasi just nähdä sen tilanteen ehkä vähän eri tavalla just, että kyllä. Ei turhaan perässä tai yritä painostaa ainakaan millään tavalla. Kyllä. Ja toivottavasti, en tiedä, kävikö isämme itse jossain puhelemassa. En tiedä, tavallaan. Kävikö he niin kuin kahdesta jotain keskustelua, mikä olisi ollut tosi hienoa, että hän kuitenkin tiesi vähän sitä taustaa, mikä on. Ja totta. Yhtäkkiä pam, tuolla isän tilanne muuttuu ja hän onkin yksi eikä pysty pyytämään anteeksi eikä selittelemään tekoja eikä yrittää edes kääntää sitä omaa kelkaa. Niin onhan se taas kun yrittää asettua hänen asemaan, niin ei se hänenkään rooli niin mukava ole ollut siinä hetkessä. Niin. Se on totta juu. Että totta kai ehkä meidän kotona oli muutenkin sellainen vähän kummallinen just ilmapiiri ollutkin ja totta kai se jatkuskin semmoisen, että
Että ehkä hetkellinen muutos tässä totta kai tulisi, kun äiti kuoli, mutta niin kyllä se vaan sitten rupesi hakemaan se vähän saman vanhan paikan tavalla kuitenkin. Että oltiin ehkä etännytty ja haluttiinkin pysyä etäämmällä siinä just niin kuin, että ei meillä tullut ihan semmoista niin kuin paras mahdollista dynamiikkaa sen jälkeenkään. Niin jotenkin kyllä. Hänellä olisi valttikortit ollut käsissään siinä, mutta hän oli kuitenkin se aikuinen ihminen ja vanhempi siinä. Vaikka olikin oma suru ja tuska ja tavallaan kävi sitä oma juttu läpi, mutta sitten kuitenkin hän olisi voinut pyrkiä luomaan vähän erilaisia. Ja tietenkin sekin, että jos hän olisi ymmärtänyt pyytää apua enemmän, että joku olisi. Yksin hän ei saanut käännetty sitä. Ja taas se kokeitten tarkastaminen ja tämmöinen oli ihan tuskaa, kun hän reagoi täysin siellä ja huudettiin ja sitten paruttiin, kun niitä tarkastettiin. Että eihän se nyt edelleenkään ei innostanut opiskelemaan, eikä kun edelleen pelkäsi niitä virheitä. Että kyllä. ja sama yritän mä vai enkä, väärin menee kuitenkin. Ja joo, että tavallaan mikään niistä aikaisemmista ei muuttunut niin tämän suhteen. Että kyllä. Mutta toisaalta sit näkee, että miksi se on niin. Just se kova tuska ja yritys, että vitsi, että nyt tämä on kaikki hänellä. Ja ne omat käsittelemättömät asiat ja kaikki. Ja sitten kuitenkin arki pyörii ja täytyy jatkaa. Niin, että millainen hän olisikaan ne yhtäkkiä voinut oppia. Mutta niin, toisaalta ne oli hienoja tilanteita kuitenkin, just ne keskusteluhetket, että tavallaan epäilen, että ei nämä aikuisetkaan koskaan käynyt ton tasoisia keskusteluja, edes mitä siellä tuolla noissa piireissä käytiin tavallaan tai siellä, niin se oli heillekin ehkä ainutlaatuinen, että vitsi, että nyt mä saan kertoa, että miltä musta tuntuu ja joku aidosti haluaa kuunnella, että kerros nyt ja tuli sellainen ilmapiiri. Kyllä. Koska heidänkin lapsuus oli ollut sitä, että ei saa puhua ja ollaan hiljaa ja huudetaan ja räytetään vaan ja eletään ja kaikki menee se oma moodi mukaan. Niin se oli heillekin tavallaan uusi tilanne. Se on totta, että oli heillekin sitten tämmöinen uusi tilanne, että voi oikeastaan ja kuuluisikin puhua näistä asioista. Kyllä. Ja kaikki varmaan pysähtyi miettimään sitä meidän aikaisempaa elämää, kun ne ketkä vähän tiesi siitä, että kummosta meillä on ja mikä siellä, niin on ne muutkin ihmiset ollut, tai tiedän, että ovat ollut syvissä vesissä kanssa, että vitsi, että miksei me puututtu ja miksei me tehty mitään. Sen riittämättömyyden tunne kanssa, mutta kaikkien kanssa on kuitenkin keskusteltu ja juteltu ja tavallaan itse ainakin oikein tavallaan sanallisestikin antanut anteeksi ja sanoi, että ei heidän tarvitse tavallaan enää kokea semmoista mitään paineet siitä ja muuta, että kaikki on yrittänyt parhaansa ja toiminut niillä omilla kyvyillä ja keinoilla, niin kyllä. Tavallaan, että ei. Se meni näin ja nyt mennään eteenpäin ja näistä yritetään ottaa oppia ja kasvaa niistä. Se on totta, että totta kai aina kun tuommoinen kuolema on, niin totta kai siinä on niin kaverit ja sukulaiset ja lähipiiri, se on kova paikka kaikille, mutta kyllä jotenkin itsekin aistis ja kyllähän se oli silloin tosi kova paikka niin joillekin lähipiirihenkilöille, että siis muuta kuin meille tosiaan, ketä oli siinä tosiaan samassa perheessä, että kyllä se oli iso juttu kyllä, että sen aisti kyllä silloinkin jo. Kyllä. Juu, siellä aisti just niitä puhumattomia asioita ja kaikki niitä todella isoja tunteita ja millä ihmiset reagoivat. Että se on varmaan vähän niin kuin kaikille siis tavallaan vähän siihen kuulumattomillekin henkilöille, niin tosi jotenkin semmoinen ehkä kolauttava iso juttu. Että niin kuin, kyllä. Että. Just näin. Ja sitten just noi tavallaan hienot hetket, just muistan ne, niin kuin kirjoitinkin sit, joskus kun näki tavallaan sen, kuitenkin vaikka isä oli sen vahva auktoriteetti ja piti, mutta kuitenkin pikkuhiljaa näki sen pienen murenemisen niin kuin päivä päivältä ja hetki hetkeltä, että hänenkin, nyt koeteltiin häntä niin kuin todella kovaa ja tavallaan kerralla tollain, että kyllä. Iski lujaa ja sitten hän itki siellä makkarissa useita kertoja. Hänhän osti, josta mä en muista mistä sen sai silloin, jostain sen ajan tiimarista jostain, niin se sanelukone tai jostain elektroniikkaliikkeessä ne pieni kasettipesä ei ollut meille näkynyt semmoista. Hän siihen puhuu niitä juttuja. Niin joo. Tavallaan just unohtanutkin tämä homma ihan täysin. Joo, Raamatun kohtiin ja niitä omia ajatuksia, semmoista tuskaa tavallaan. En tiedä mistä oli hän saanut niin tehtäväksi jostain sen, että puhuu näitä asioita niin ylös ja muuta. En tiedä mistä se oli tullut, mutta muistan niin tämä. Kyllä. Joo, sanotaan, että se oli kyllä jotenkin aika tuskasta ja sillä vaan katsoa sitä hänenkin jotenkin. Kaikki mitä hän ikinä pään sisällä sitten pyörittikään ja kävikään läpi, niin kyllä se oli tosi raskas katto ja kyllähän se olikin raskas niin kuin monella tavalla. Kyllä.
että tavallaan kun meidän välit oli ehkä semmoiset lievästi sanottuna tulehtuneet ja semmoiset vähän hassut, niin sitten vielä katsoi sitä tavalla sitä hänen kärsimystä. Ja totta kai hän vuodatti sitten osa meillekin tietysti siitä ja niin yritti hakea ehkä vähän lohtuja ja tämmöistä, mutta sitten tuntui ainakin, että itsellä oli kanssa ne jonkinnäköinen tai aika isokin muuri siinä välissä, että ei päästy ihan niin välttämättä siihen semmoisen kanssakäymiseen, mitä ne olisi ollut ihan toivottavaa, varmaan kummankin puoleen, mikä olisi helpottanut häntä. Että niin nimenomaan. Ei osannut silloin sanallistaa siis mitenkään sitä asiaa, että se oli tosi vaikea jotenkin. Joo. Ja totta kai nyt harmittaakin se, että millä on toiminut, että on pitänyt häntä etäisyyttä ja muuta, mutta toisaalta toinen puoli taas, että ihan ymmärrettävä inhimillistä, mitä me oltiin koettu ja nähty tavallaan se hänen epäreiluus. Koska ei meissä kauheasti, tai ei me aiheutettu niitä tuskia ja muuta. Mutta joo, varmaan voi kuvitella, että se on ollut hänellä tosi kova paikka. On. Kun me oltiin etännytty sit niin paljon ja totta kai hän olisi varmaan toivonut ihan toisenlaista. Ja edelleenkin, vaikka nyt tässä puhutaan tämmöisiä asioita, niin kyllä siellä oli siis tosi hyviäkin ja parempikin hetkiä oli niin tämän hommien jälkeenkin. Oli. Muistan monia semmoisia viikonloppuiltoja näin, kun pelattiin erinäisiä korttipelejä. Siis oli oikeasti tosi hauska ja semmoista ikään kuin aika normaaliakin. Että siis tosi hyviäkin muistoja on paljon. Kyllä. Ja siihen vaan riitti, että hän oli paikalla ja oli vaan siinä. Elettiin sitä tavalla. Ei olisi tarvinnut, tai ei se tarvinnut mitään muuta. Niin. Just näin, että ei tarvittu mitään erikoista temppuja siihen. Että se oli ihan normaali semmoista arkea. Kyllä. Käytiin perjantai koulu kautta työviikon päätteeksi hakemassa jostakin kaupasta, haettiin vähän limpparia, jotakin saunajuomaa ynnä muuta syötävää, niin siis se oli ihan sitä parasta, ihan se tavallinen arki, mitä se nyt siinä tilanteessa olikaan. Niin. Kyllä. Et melkein niin semmoisesta nauttisi niin kuin eniten. Kyllä, ja just sitä. Semmoista ehkä olisi kuulunutkin olla, ja just että ei se vaatinut mitään valtavia reissuja mihinkään eikä muuta. Läsnäolo vaan, että oltiin siinä porukassa ja kyllä. Tehtiin, että vaikka ei nyt niistä oikein kipeistä asioista puhuttu, mutta oltiin siinä kuitenkin. Kyllä. Mutta totta kai pikkuhiljaa hänestä kuitenkin näki sitten, että sitten hän rupesi tekemään vähän niitä tavallaan, rupesi elämään sitä jossain kohtaa, kun aikaa kuluu, niin sitä omaa elämää ja alkoi käymään melkein joka viikonloppu jossain tanssireisulla ja kyllä. Välillä oli viikonloppuun pois kotoa, että hän perjantai tuli kiireellä kotiin ja ilmoitti, että hän tulee sunnuntai joskus takaisin. Joo. Monestahan me oltiin todella tyytyväisiä, että jes, että nyt saadaan olla rauhassa ja rennosti täällä, vaikka oltiinkin. No sanotaan, että just päästiin tavallaan tähän, että siis mä luulen, että se teki meille tosi hyvää. Saatiin tavallaan kasvaa ja itsenäistys siellä ihan omissa oloissamme ja se teki hänelle tosi hyvää. Että hän oikeasti siunattiin hänelle ja hän sai itse sen, että hänelläkin on lupa vielä nauttia hänen elämästä, että ihan sama mitä tässä on aikaisemmin tapahtunut. Kyllä. Että se on ehkä ihan kiva muisto, että näki, että hän kyllä nauttisi sit, totta kai aikaa, kun sitten oli mennyt tarpeeksi, niin, mutta hän sai uudestaan jostain kiinni jollakin tavalla. Kyllä. Ja just se, että kyllähän oli silloin, aina kun hän palasi sieltä, totta kai ei nyt aina, mutta pääsääntöisesti oli ihan hyvällä tuulella ja oli semmoinen, että jakso meitäkin sitten paremmin. Ehkä kun oli saanut selvittää sitä omaa päätä ja ajatuksia ja tunteita. Niin. Kyllä. Mutta edelleenkään ei hänellä kauheasti ollut sellaisia keinoja, eikä tukiverkko ainakaan liikaa ollut. Hän olisi saanut höpötellä tämmöisiä syvällisiä, mutta kyllä mä uskon, että semmoisiakin uusia ihmisiä sit tuli elämään, kenen kanssa hän sai vähän puhuttua niistä. Niin. Kyllä. Mutta joo, se oli varmaan teki tosiaan hyvää hänelle ja meille toi elämänvaihe, mikä siinä sitten tuli. Et. Kyllä. Ja sitten just se, mistä varmaan puhuttiin jo aikaisemminkin. Niin se, että kuinka kauan sitä, niin kuin sä puhuit viime jaksossakin siitä, että ajeltiin kaupungille sen äidin kuoleman jälkeen, niin välillä katselin, että hetkellä menikään tuolla. Ja kyllä. Sitten tavallaan semmoista kesti edelleen aika pitkään, että odotti, että mitä tämä elämä, onko tämä unta vai mitä tämä on. Joo. Tuleeko se äiti jostain? Joo, vaikka tavallaan sen tiedosti, mutta kuitenkin ehkä jossakin alitajunnan syöväreissä sitä halusi uskoa vielä jotenkin. Kyllä. Että hän ilmestyisikin jostain yhtäkkiä. Kyllä. Mutta veikkaan, että kyllä se on täysin inhimillinen ja varmaan tommosesta totta kai, kun on aika hurjanäköinen elämä se on ollut taustalla, niin monenlaisia juttuja sit aivot pyörittelee siellä alitajuntaisesti. Kyllä. Ja sitten tuli kuitenkin se ajatus,
hän on turvassa ja hän on rauhassa ja hänelle ei enää satu mitään. Nyt piti vaan itse enää jaksaa sit ja mennä ja sitten väliin miettiä, että mikä kanssa on noissa hetkissä auttanut jaksamaan, niin tavallaan tietenkin huoli teistäkin, että olen halunnut jaksaa teidänkin takia, että pysyy itse kuolisi ja Kyllä. muidenkin läheisten ihmisiä, että on ollut vaan pakko jaksaa ja Kyllä. oppia sietämään sitä, että okei, nyt on taas tämmöinen tilanne, että en tiedä millainen tästä mennään ja ollut niitä hetkiä, että on ollut siellä, että ei tästä tule ikinä mitään enää, mutta sillä lailla vaan päivä kerrallaan ja hetki kerrallaan ja yrityksen ja erehdyksen kautta katsoa, mikä toimii ja mikä ei toimi. Kyllä. Se on niin kuin sanotaan, että toikin teettää sen, että mikä mun mielestä ihan tänä päivänäkin toteutuu. Että jos elämässä tulee vähän kolhuja ja vastoinkäymisiä, niin ehkä sieltä on saanut sen ikään kuin hyvän kuvan siinä, että hitto, ihan sama, nyt on tämmöinen tilanne, että meni hommat vähän reisiin, mutta mun on pakko jatkaa. Niin tiedätkö, tavalla tai toisella, niin mun mielestä se ne on kannat tähän päivänkin saakka. Jotenkin se ihan sama juttu, että ei ole voinut jäädä sinne laakereille lepäämään, heittää hanskat tiskiä ja luovuttaa. Se ei ollut vaihtoehto. Kyllä. Ei ikinä ollut. Kyllä. Ja tietenkin meillä on saada olla tyytyväisiä ja kiitollisia siitä, että meillä on sisarukset ollut aina toisemme tavalla, että se on auttanut jaksamaan, vaikka jos ketään muuta ollut ympärillä. Ja nyt tietenkin tässä hetkessä elämää, niin kaikilla on perhettä ja kaikki omi juttuja, niin tavallaan ne pistää jaksamaan. Ja totta kai edelleen sisarukset ja kaikkien muidenkin perheet, mutta tavallaan ne on ne jutut, että ihan sama mitä täällä tulee, mutta on oppinut sen tavallaan, mitä silloin lapsen ei ollut opetettu. Että ottamaan pysähtymään niihin hetkiä katsomaan, että ottamaan sen kuralastin päälle ja katsomaan, että pam, nyt on tämmöinen juttu ja vitsi kun harmittaa ja ahdistaa ja kiukuttaa ja kaikki ne tunteet tavallaan sanotaan itselle, että nyt on tämmöinen ja sitten tavallaan selvittää itselle, että ei mikään ihme, että jos tuli tommonen ja tommonen juttu, niin totta kai ihminen järkyttyy ja ahdistuu ja on kamala ja sitten taas on oppinut nopeammin pääsemään siihen hyväksymään tavallaan, tekemään sen mitä voi, jos pystyy muuttamaan jotain ja sitten hyväksymään se tilanne. Nyt on tämmöinen juttu ja nyt kävi näin ja nyt on tämä hetki tässä. Kyllä. Mitä mä voin ruveta tekemään, niin semmoinen tavallaan periksi antamattomuus ja sitkeys sieltä on tullut. Vaikka sitä aina mainostettiin isämme ja isoisämme niitä sanoja, että kotessa mitään osaa ja ei susta toi ikinä mihinkään kato peiliin. Niin oli kuitenkin ja sieltä rupesi löytymään semmoinen oma meininki, että perkala, täytyy mennä. Ja, kyllä. Tai täytyy, mutta haluankin mennä, että ei tämmöinen tähän jää. Kyllä. Pystyy itse vaikuttamaan siihen omaan elämään ja kuin nopeasti sieltä noustaan ja näyttää muillekin, että kyllä täältä vielä tullaan. Niin. Se on kyllä käsittämätön siis toi niin jotenkin, varmaan se kun on käynyt ja väkisinkin joutunut kolumaton läpi, niin uskon, että tämmöisiä voimavaroja on kyllä siis ihan älyttömästi sieltä saanut. Niin kuin, että on kolhastu suunnasta ja toisesta, mutta mutta sanoisin, että siitä on ollut kyllä merkittävä apu elämässä kyllä. Tässä monessakin eri elämän käänteissä. Niin. Kyllä. Että se on ollut semmoista jotenkin, sitä ei ole voinut rahalla ostaa semmoisia taitoja, semmoisia juttuja, että ne on Kyllä. Ne on. Niitä ei ole kukaan opettanut, ne on vedetty hieliä, verellä ja kyynelillä ja kaikilla muilla jutuilla tavalla väkisin, että just näin. Opittu. Että mikä on hienoa tavalla, että ei me oltaisi näitä ihmisiä, joille me olisi käyty rumpua läpi. Ei. Ja taas näidenkin kaikkien tapahtumia lisää luvassa, niin niidenkin jälkeen on tullut paljon kuraa ja huono juttu omassa elämässä ja kaikenmoisia juttuja, että ne on lyönyt taas polvilleen. Ja mä olen niissä hetkissä ajatellut, että ei tule mitään, että vitsi kun pääsis vaan pois täältä. Mutta sitten pikkuhiljaa tulee se, sisältä taas nousee se, että Sami, että ei se tähän jää. Ei tässä kaikki mitä sä olet näyttänyt ja pystynyt tekemään, niin taas pikkuhiljaa ylös sieltä ja koko ne palikat ja askeleet ja nyt osaa paremmin tai pääsee nopeammin sieltä ja osaa rakentaa. Kyllä. Perkala. Mulla on niin paljon ihmisiä ympärille, ketä luottaa minuun ja tavallaan mun täytyy pitää se oma paketti kasas, mutta myös mä olen itselleni arvollinen, että myös mä saan tuntea semmoisia hetkiä, kerätä lattialta vauhtia, olla tavallaan rypes siellä, että osaan olla inhimillinen ja se on totta kyllä. Myötätuntoinen itsellenikin, että minullekin ne sallitaan. Kyllä. Että se, että meistä ei lähtökohtaisesti ole kukaan, niin tiedäks, sen ylempän tai alempan, että just näin. Niin kaikki meillä on tietyllä tapaa siinä samalla viivalla, meillä on ne samat ikään kuin mahdollisuudet, ainakin tietyissä asioissa ollaan samalla mittapuolella. Niin, kyllä. Että. Ja sitten taas kun on käynyt niitä läpi ja kokeet on
ei ole leveät hartiat, mutta tuntuu, että ne kantaa paljon asiaa ja pystyy ne omat jutut handlaamaan ihan suhteellisen hyvin, niin nyt on tullut tavallaan, niin kuin se on aina ollut elämässä, että haluaa auttaa muita ihmisiä, tarjota näitä keinoja vaikka teille ja katsojille ja kaikille muillekin. Kyllä. Ja näyttää se esimerkki ja sitä toivoo, että, kyllä, että kaikki me kohdataan vähän tämmöisiä samoja tuntemuksia. Sieltä on mahdollista nousta ja me ollaan oltu monta kertaa siellä, mutta Kyllä. silti sieltä noustaan aina. Kyllä. Et se on tavallaan ehkä, jos haluaisi jollakin tavalla kiteyttää niin kuin sanoiksi, niin tavallaan se just, että kyllähän me jokainen elämässä varmasti niin kaadutaan ja mennään siinä polville niin syystä tai toisesta, terveystyö, parisuhde, perhe-elämä, mikä ikinä se juttu onkaan, mutta se, että hitto, miten sieltä nousta ylös tosiaan. Nimenomaan. Ja se, niin kuin, se on äärimmäisen tärkeä taito tosiaan. Et totta kai hetkellisesti saa ollakin, siellä kuuluukin olla tavallaan, että sä pystyt sisäistämään sen tilanteen ja niin kuin käsittelemään just ne, että mitkä syyt tähän nyt johti. Mutta sitten täytyy vaan loksauttaa ne palasit pikku hiljaa sieltä niin palanen kerrallaan, että päästään sieltä ylöspäin ja takaisin. Kyllä. Äärimmäisen tärkeä taito siis. En mä tiedä, onko elämässä paljon tärkeämpää taitoa olemassa, mutta miten se sieltä pettymyksen tai jostakin alhaalta nouset ylös. Nimenomaan, kun niitä tulee kaikille jossain muodossa Kyllä. Uudelleen ja vähän eri kulmasta, niin kyllä me aina löytyy sen sopiva nöyryys sitten jossain kohtaa, mutta se on toisaalta siinä, mikä on ärsyttävää, mutta siinä on jotain hienoakin kuitenkin samalla. Ja sitten taas muille tavallaan kuulijoille ja kaikille muille, että jos se meinaa unohtuu, ja meillekin, jos nämä samat fiilikset ja ajatukset unohtuu, niin vitsi palata näihin jaksoihin ja katsotaan täältä. Totta kai meillä on se oma tarina siellä, mutta voidaanhan, mekin ollaan katsottu näitä omia jaksoja, taas oivallettu uusia juttuja, opittu itsestämme ja millain istutaan ja millain me heilutaan täällä ja ollaan, niin kaikki uusia juttuja, millain me puhutaan asioita. Se on totta, niin, kyllä. Voidaan palata näihin jaksoihin itsekin ja saada voimaa siellä. Joo, kyllä. Mutta hei, nimenomaan. Olisiko tähän hyvä päättää tämä? Sitten kyllä ihan hyvä läpikäynti tavallaan tämmöisestä kulmasta nyt, että ollaan siellä pohjalla ja kenties uuden edessä, miten sieltä niin päästään pikkuhiljaa nostaa sitä tasoa taas ylöspäin. Periksi ei anneta. Periksi ei anneta ja äärestä tärkeä taito. Kyllä. Tähän on hyvä pistää homma pakettiin tämä jakso. Ja kiitos kun taas kerran jaksoit katsoa tämä jakso loppuun ja nähdään ensi jaksossa. Palataan ensi jaksossa. Yes. Moi moi. Moi moi.